Onks tää pää? Joo! Halo? Haloo! Onks tää joku Ei! vitsi? No mä tiesin, että sä olit sanoa sitä. Terve! Terve! Elikkä sä oot Rudi Rock. Joo, mä oon Rudi Rock. Tää kuulostaa nyt ihan, että olisi joku vitsi. Ei tää kyllä oo. Okei. Mutta aloitetaan. Aloitetaan vaan. Mä oon ihan valmis tässä näin. Valmiina vastaamaan sun kysymyksiin. Selvä. Onko susta ennen tehty tällaista etähaastattelua? No ei oo tehty ennen tällaista etähaastattelua. Ai jaa. No, anna tulla vaan. Tää on aika hauskaa. No mä huomaan, tää on aika hauskaa jo nyt. Minne tää tulee? En voi kertoa. Okei. Minne? No, ei sit. No, mä vastaan. Mut saattaa olla, että mä sensuroin jotain. Älä sensuroi. No, Aloitetaan aluksi tällaisella vitsillä. no, anna tulla vitsi. Kun sä oot tollanen äänitaituri ja vitsiniakka, niin mullakin on tällainen ääni. No, anna tulla. Mitä Cheek sanoi, kun se Cheek sanoi, kun se taitti 5 emmaa? Mitä Cheek sanoi, kun se voitti 5 emmaa. 5 emmaa? No! Tää oli hyvä. Kiitos. Mulla on itse asiassa tossa noin oma versio. Haluatko kuulla? Joo? Mitä Cheek sanoi, kun se voitti 5 emmaa? No. Sulla on aika hauska toi sun nauro. Sä oot sinä. Ai, se on minä? Niin, sä oot sinä. Okei, niin, totta kai. Joo, koska me ollaan vähän niinku sama ihminen. Valo meni pimeäksi, mä en tiedä. Katsois. Kutittaako sua nenää? No vähän se kutittaa kyllä kieltämättä nenästä. Ai jaa. Onko sulla jotain ideoita, mitä mä voisin tehdä asialle? No sä voisit ottaa jonkun ratsottinen. Minkä? Ratsottinen. Se on aika vaikea sana, eikö se ole rapsutin? Ratsotin. Ei kun rapsutin. Rapsotin. Aika hyvä, joo. Mä annan aplodit itselleni. Miksi sä itsellesi roteet antaa niitä uploadeja? No koska mä oon vähän niinku sä ja sä oot vähän niinku mä. Ai jaa, mitä sä tarkoitat? No mä tarkoitan sitä, että no tätä on vähän vaikea selittää. Miten niin? Koska periaatteessa sä, Eli nää? niin eli mä, Eli sä? sama henkilö, niin kun, haastattelee niin kun, täältä sinne, mutta sillä lailla, että se fiilis on sillä lailla, että sä olisit siellä. Mitä sä selität? Musta tuntuu, että mä tarvitsen terapeuttia. Niin mustakin. Tää ei voi olla tällainen enää. Ei niin. Mutta tää on pelkkä kokeilu. Tää on kokeilu. Ja sitten ehkä tästä tulee vielä jotain. Kyllä varmasti tulee. No mitä tässä voisi tulla? Vaikka tatsasta puhujien uutiset. Vatsasta puhujien uutiset olisi kyllä aika hyvä. Niin olis. Okei, mutta peace out! Ei tää on. Aika hyvä. Komppasit mut, kiitos siitä. Ole hyvä.